Mikäs näissä keleissä ajelissa? Kahtokaa miten tuo Mersun tähti loistaa. Vamos, mitkä kelit. Ei muuta kuin rokit soimaan ja viiä Mersua sitten vähän niin sanotusti kutittelemaan me viiään se. Minä luulin, että täällä saa perämetissä ajella ihan hissuksen, mutta tuossa menee rekka eessä, niin jumalauta, tuolta lentää roskaa niin perhanasti tänne tielle, että tuossa joudui äsken tekemään semmoisen väistöliikkeenkin, sieltä lenti oikein kunnon tavara. Oho, tässähän joutuu elämään jännän äärellä, pitää oikein kunnon väliin, mutta tuokin seilaa näin tässä menemään, että meneekö sitä homma? No niin, nyt on saavuttu määränpää. Täältä sitä haetaan sitten Mersulle voimaa. No sinähän kävi sitten niin hassusti eilen, että loppu vilminen on niin sanotusti kesken, niin loppu puhelimesta akku, eikä ollut mitään kameraa mukana. Niin en sitten minkäänlaista pätkää saanut, mutta tosiaan auto vietiin sinne ja nyt mä oon saanut sen takaisin. Ja joo, sitä on vähän kutiteltu. Se liikkuu aika kivasti. Mutta nyt pitää lähteä viemään sitten toinen Mersu huolta. Se vien tuonne Virma. Mutta joo, ProParts teki meikäläiselle tähän Pemaari. Niko, mitä sä just sanoit? Nyt tulee kyllä vihat niska. Just tuossa eilen lähetin serkkupojalle, että kuinka monta erilaista autoa mulla on ja muutamalle kaverille ollut tässä elämän aikana. Niitä on ollut ihan jonkun verran ollut Pemareita, muutamia Mersujakin ollut. Ja nythän on tosiaan kaksi Mersua pihassa ja nämä on ollut aika kivoja. Ja nyt tätä meikäläisen omaa niin sanotusti on kutiteltu ja tää tuntuu aika kivalla ajaa niin kuin tuntumalta. Otetaanko pienet savut? Siitä niin, otetaanpa savut. Nuhui, se hörähtää käynti. Mercedes-Benz. Täällähän on Atrianmäellä kunnon työmaat käynnissä. Oli muuten kivaa saada tämä oma Mersu takaisin, kun ajelin hetken tuollaisella Toyotalla, vaikka sekin oli ihan hyvä auto, mutta jotenkin tämä minun Mersu, niin mä oon tähän tykästynyt aika paljon, ja sitten nyt varsinkin, kun se on kunnossa ja se toimii niin kuin pitää, niin tämä menee hienosti. Tämä menee kuin juna tuolla tien päällä. Mutta jutellaan siitä sitten myöhemmin lisää. Täältähän se toinen söpöllänen löytyy. On meillä kauniita autoja. Hui likainen. Mitäpä puhuisi? Hienot penkit. Siitä niin emmät huivi. Tippis. Lähdetään viemään kuule sut tuota huolto. No niin, miettikää mitä palavelua niin kuin meikäläisenkin osalta. Mä hain rouva auton tuossa keskisen työpäivä, toisen takaisin pihan, sen työpaikalle takaisin tämä auto. Ja nyt mä lähden hyppäämään omaa autoa. Mutta miettikää tää kokonaista meikäläisten niin kuin keissiä tämän Mersun osalta. Se meni oikeasti niin hienosti maaliin. Kamuksin myyjä Lempäälän Kamuksilta, Roope on sen myyjän nimi, niin hoiti tosi hienosti hommansa. Se sovittiin, että auto on siinä kunnossa. Jos on jotain poikkeavia, niin sovitaan sitten. Kun mä näen sen auton, mä näin sitten se auto, että tuossa on pikku juttu, että korjattaisiko se, ja sitten olisi tommonen juttu. Sitten se vaan, että joo, kato joku seniolta joku paikka, minne kävi korjattavaksi. Mä tuonne Pajerkar Serviselle vein sitten, ja siellä sitten hommat laitettiin maaliin, ja mikä palvelu. Meikäläinen käveli äsken sen sisälle, sanottiin, että joo, me otetaan saman tien avaimet, otti kättä, ja saman tien lähdettiin korjaamaan se auto. Meni varmaan tyyli joku 10 minuuttia ensinnäkin. Oli tosi helppo hommakin kyllä. Mutta minä menin sillä aikaa ja sanoin, että tuolla on tuollainen odotustila, missä on hierontatuoli. Sitten on kahvia. Meikäläinen otti sen 10 minuuttia aivan hölliä. Siis 5/5 paikka. Että jos tulee Etelä-Pohjanmaalle jotain semmoista autolle tarvetta, että pitää vie korjattavaksi, niin sinne vaan. Ja kyllä siltä kannattaa ostaa niitä autojakin. Ei ollut mikään maksettu mainos mitään tämä. Ihan vaan sen takia halusin sanoa, koska oli hyvä palvelu. Mä rupesin oikein miettimään tää video, mitä mä oon tänne kuvailut. Mähän en oo tällä viikolla tehnyt mitään muuta kuin korjuutellut autoja. No näin se aika pitkälti on mennyt, että nyt on ollut kyllä hässäkkää autojen kanssa, että on saanut ne lyönti, mutta onneksi on mennyt aika kivuttomasti niin sanotusti, että pitää vielä huomenna käydä ProPartsilla pyörähtämässä Ilmajoella ja sitten pitäisi olla hommat niin sanotusti maalissa ja sitten vaan taas ajella ja toivottavasti on turvallisia kilometrejä, että ei tule mitään vikoja enempää, koska eihän tää mitään ilmasta ikinä oo. Näin se vaan on. Mutta mitä mä olin sanomassa? Tähän meikäläsi tavallaan nämä YouTube-videot näyttää sille, että meikäläinen ottaa vaan lifeja ja nauttii elämästä. Ja kyllähän se sijoittajaelämä sitäkin aika pitkälti on. Että kyllä tää on elämästä nautiskelua. Mutta oon mä käynyt ihan töissäkin tällä viikolla. Ihan joka päivä. Ja sitten tuttu ja turvallinen paikka. PTV-kymi. Lähetään reenaan. Hei, come on!
Semmonen jalkari, niin vieläkin mennään sykeen jumputtaa aika korkealla. Huhhuh, kylläpä meni hyvin. Ei ollut tarkoitus mitenkään hirveänä tänne tähän videoon tehdäkään salin juttuja, mutta ajattelin, kun tuo kyykky kulki niin hyvin, niin ajattelin saada kympillä ottaa kakkosen. Nyt mä tässä puntaroin sitten, että voima vai body, kummalla jatketaan seuraavaksi. Kommentoikaa alapuolella. Mennään sitten sen mukaan. Ja hei, pitää tehdä tuosta pikkumerrystäkin esittelyvideo. No niin, viime videolla puhuin vähän sijoittamisesta. Mä ajattelin, no otetaan nyt puheessa kerran, porukka haluaa sitä ja sehän on meikäläisen yksi intohimoista, niin kyllähän siitäkin pitää toimitella teille tänne. Tänne juttelin työkaverin ja hyvän ystäväni kanssa, niin hän suunnitteli, että se homma sitelleen mökiä ja ruppaisi sitä vuokrailemaan. Ja siinä bisneksessä on taas sitten se hyvä puoli, että sillä pystyy myös käyttämään itse sitä. Ja tuokin on yksi bisnesmuoto, mikä mua houkuttaa. Sama juttu kuin sijoitusasunnot, niitä haluaisin lisää, mutta nyt tää oikeastaan omalta osaltaan tää alkuvuosi on mennyt siinä, että on päivitellyt itselle näitä autoja. Ja sitten ollaan kuukausi sijoittanut kryptoihin ja rahastoihin. Ja rahastoissa kävi mulle semmonen hyvä tuuri, että minä otin suurimman osan rahastoista pois tuossa alkuvuonna. Nehän on romahtanut aika lailla, niin nyt mä pystyn laittamaan takaisin niitä. Ja moni mietti, että minkä takia satuin ottamaan rahastoista pois, niin otin ihan täysin autojen takia. Kryptoista mä oon päättänyt, että niihin mä en koske, koska ne on niin kuin pitkän ajan sijoituksia. Tämmöisillä mietteillä. Jatketaan näitä sijoittamistouhuja ja miten minäkin tämän ikäisenä on päässyt tähän tilanteeseen sijoittamalla. Ja USA-maakotilossa on velattomana. Mitä just sanoin? En ole velattomana, on mulla ihan lainaa, mutta voisi nekin varmaan jossain vaiheessa, jos rupesi likvidoimaan, niin olisi ehkä mahdollista jopa saada itsensä velattomaksi. En tiedä, olisiko. No ehkä loppuviimein.